Vastaaja panne ratio puhelimeen ja se tietää sitä, että pikapuoli lähetään. Välimäki Kiveinen, Santtari Lehtola, Myllyviita, Hakola. Ja näin liikkeellä ollaan kärki paikalle 24. Saadaan sitten pitkään kultavuoni välimään toimesta ja menee kärki paikalle. Kiveinen ottaa kakkospaikan. Välimäki Kiveinen. Ja kolmas paikalla Lehtola. Ja kyllä nuo alkuerät semifinaalit on joku. Kyllä se on vähän enneitä. Oli kaikilla kolmella kärkikuljettajilla pelkkää ykköstä ennen tätä kilpailijalle numero 24. Vilppi Lähtö. Vesa Myllyviita tulee sijoittumaan lähtössä maaliin saapuneista viimeiseksi. Parikan taustalla. Ja Lehtola kolmantena, ja nyt vaattaa Lehtola kakkospaikkaa, ja aivan rintarinnan ei anna Kiveinenkään periksi. Erittäin kokeneita kuljettajia molemmat, ja Kiveisen Jere kyllä ei ole pappia kyydissä. Ensimmäistä kertaa tuossa tilanteessa tullut haastettavana ennenkin, ja ei siellä nuppi väräädä yhtään. Ja nyt täytyy sitten Lehtola keksiä jotain uutta vetua. Ja tämä muuten sitten menee välimään eduksi tämä homma ihan varmasti, kun Kiveinen nyt lähtee vain miettimään tuota kakkosrujoituksen hopeen pitämistä kotona. Ja nyt Lehtola siellä jo kävi puolessa toista vesikkoa. Tuonne Kiveisen nippu sitä varmaan haettiin, että nyt olisi pitänyt olla aivan tuossa takaluukussa kiinni, mutta ei ihan ei onnistunut. Ja se on näissä finaalilähdössä tuo pari kolme lautamittas on jo aika raaka ero. Silloin on pahalla erottamaan ne sama juttu kiinni. Ja tuosta hopeamitalista ne jää viimeiseen mutkaan. Kaikki välimäen pasi karkaa. Kaivun välikin jätti tulee ottamaan suurella todennäköisyydellä yleisen luokan voitto. Voiton, jos ei nyt hartia loppuu. Ja Kiveinen pyörähtää. Ja kakkospaikalle nousee Lehtola. Kaksoisvoitto Kauhajoelle. Mati Välimäki, onneksi olkoon päivän ykkönen, päivän kakkonen on Joni.